siellä on pieni. Mä alat mun mennä ihan kivuttamaan. Joo, mutta kato nyt näitä huonekaluja. Hei, kuuntele. No. Vie sallin sinulle hetki aikaa ikkuna ostoksi, mutta kun sisällä mennään, sepaat silmät kiinni. Selvä. Kato tätä tuolia. Mm. Ajattele sitä mun pöytää, siihen lamppu. Hei, muista, me ei osteta lamppua, kun me ostetaan lamppuun ruumi. Nyt se rupeaa taas höyrähtämään. Nyt panet silmät kiinni, mennään sisälle hoitamaan asiaa. Joo, yhdellä ehdolla. No. Että viet mut tosi komeen mies mielellä luo, niin mä pidän silmät. Ruumi kohdalla avataan, no niin, vaan kiinni. No niin, muista komeen. Muista. Eikö ruumi vaan? Onko yhtään hyvän näköinen? Ei ole hyvän näköistä eikä rummaa, kun on ihan autio. Hei, tuolla on myyjä. Kävele. No niin, nyt saa tavata silmät. Päivää, sinä olet oikein ystävällisen näköinen ihminen. Me tultiin kuule ostamaan yhtä ruuvia. Me tähän on jalkalampuun ruuviin, tämmöseen. Onks sinulla? Kuule, löytyy tämmöisiä. Hei, tässä. Joo, kassot. Hei, tää pitkä pötkä. Eikö se ole just niin kuin sopiva? On, tässä. Minä otan yhden tämmöisen. Kuule, minä vaan pusset. Ei, mie en ota pussia, kun mie otan vaan yhden, kun mie tarvii vaan yhden. Mutta mä myydän pussia. Oot siellä huono kuulonen. Kun mie tarviin yhden, mie otan vaan yhden, en pussia. Mut mä myydän vaan pussia. Minun pitäisi maksaa 40 pussista, kun mie tarvii vaan yhden. Kuule, mie jos oisin siihen, mie antaisin miulle yhden ruuvin, ottaisin 3-kertaisen hinnan ja kaikki olisit tyytyväisiä. Mut siihen halvattu et tee niin. Siihen palvelee asiakkaita. Me tullaan kuule kehä toiselta puolelta, ajetaan pitkin Uudenmaan läänin ja siihen miulle yhtä ruuvin. Ajettiin vielä taksikaista ja menettiin saada sakot. Mm. Ja mä sanon kuule, että toi sohva tossa ikkunalla, niin, vaikka antaisit sen kuinka halvalla, en huoli niin, näkemiin. Niin. Pie pussis. Kuule, mie sanon, sä oot erittäin ikävä ihminen. Mieti tätä illalla, kun mä et nukkumaan. Näkemiin.